kohta on lähettävä käymään muuten tuolla, katsomaan mitä sinne kuuluu. Mut sitä ennen testataan yhtä värkkiä. Onko se enää ehjä? Mä oon viimeksi sitä käyttänyt tuolla Hollolassa. Mä kattelin vanhoja kuvia. Ja mulle tuli mieleen, että minultahan löytyy täältä mielenkiintoinen värkki. Laitetaan ilmastointia vähän päälle. Köyhän miehen ilmastointi. Sen verran mukava ilmastointi, että täällä on ihana vilposti. Onks tossa oikein johto? Tossa on ilmeisesti oikein johto. Siinä on mittalaite. Katsotaan. Katsotaan vähän se, minkälaisia liittimiä täällä on. Se on hyvä kans. Hetkinen. Eikö täällä tosissaan ole? Ahaa, tässä on tällainen liiti. Selvä. Siinä olikin sitten vähän erilainen. Ei ollut tämä liiti, vaan... Mä en itse asiassa muista, että... Mikä sen liittimen nimi nyt on, mutta katsotaan. Ei oo tossa. No. Meidän pitää etsiä. Tosta lähtee muuten. Toi on varmaan vähän liian lyhyt verkkojohto. Mun tarvis tämä. Toi purkki tossa, mikä tuolla on, se pitää laittaa nauttimaan kahta eri verkkoa. Mistäs me nyt, ihmiset hyvät, mä en sitten tietenkään laittanut tänne valoja. Laitoinko? En laittanut. Tai siis sähköjä. Mistäs me nyt tehdään semmonen johto? Johto pitäisi tehdä jostain. Puolan johto on vaihdettava. Vai? Miten se meni? Oh, tää on tää tosi kuuma tuoli. Ei oo siinä. Siinä olisi kyllä semmonen... No se nyt tippu. Mistä mä nyt teen sellaisen johdon? Mä oon ihan 100% varma, että meiltä löytyy. Katotaan sittenkin vielä tosta, jos jotenkin löydettäis. Mä oon niitä yleensä laittanut tähän roikuskelemaan. Tänne pitäis semmonen... Tossa on oikein pää. Onks tässä nyt sitten tällainen? Häh? Onks tässä ehjä johto? On. Nyt lähdetään testaamaan. Tässä on muuten... Siis vanhahan tää mittari jo taas on. Tosi vanhahan tää on. Eli todennäköisesti ei ymmärrä digitaalisignaalien päälle. Laitetaan toi tohon ja nouseeko savu? Jotain täällä tapahtuu. Suhahti!
mä oon monta kertaa tehnyt tämän jutun, että mä oon painanut tää ei lähde päälle. Monta kertaa painanut tästä rekin pois. Tää ois hyvä mittavaite kyllä. Mun mielestä, siis mullahan on YouTubessa video siitä, että tää toimii. Ja tälle ei oo tehty mitään. Hei, tähän tuli muuten tekstiä. Siellä lukee muuten MHZ. Valo puuttuu. Se muuten lähti päälle, näette varmaan. Nyt tätä pitäisi oikeasti vaan opetella käyttämään. Tässä on spektri, tosin tällainen vähän aneeminen. Mites täällä fine tuning? Tää lähti siirtymään tässä. Tää siirtyy. Station. Mitä jos mä laitan... Millähän tätä... Niin täällä on radio. Mitäs tää on tuo kerta? Onkohan tässä jotain vikaa sittenkin? Täältä ei mun mielestä tapahdu oikein mitään. Frequency error. Mistähän tänne saisi valoa? External video signal. Ei me haluta eksternaalia videosignaalia. Älkää nyt vaan sanoko, että tässä on teksti TV tässä vehkeessä. Ainakin toi sata teksti tuolla. Tämä väittäisi sitä. Vähän niinku tulee mieleen, että voisi olla. Jos mä painan 1.0, joo, kattokaa nyt, jos meillä olisi teksti-TV täällä, niin me pystyttäisiin katselemaan tekstit. Monipuolinen laitehan tää. Mutta, kun... Me ei haluta tuota eksternaalisen videosignaalia tohon. Mistähän se radio sait päälle? Siis tosta nappulasta painamalla pitäisi mennä radio päälle. Onkohan tää oikeesti ehjä? Vai onks mä vaan nyt jotenkin tyhmä, että mä en tätä osaa käyttää? Häh? Tosta päästään jonnekin megahertsitilaa. Mitä tässä lukee? Kun mä en näe. Olisi kiva, kun näkis. Mitä tuolta pilahti jotain?
Nyt on ihan selkeä. SAT C90. Hetkinen, satelliitti 1675 megaa. Saadaan me analysaattori tänne samalle bandille. 3 TV-band, 4 kappale. Painetaan tuota kolmosta. Nyt siellä on TV-bandi, sen muuten näkee tosta. 44.7-859. Milläs me saatais tänne muuten? Tässä ois meillä TV-signaalia. Itse asiassa meillä ois TV-signaalia ihan tossa tarjolla. Käydään settiin johto jostain, otas kattelee. Mä voin näyttää teille. Tota täytyy nyt ruveta harjoittelemaan ton laitteen käyttöä. Me tarvittais... Oisko meillä täällä? Me tarvittais tota... kunnollinen mittari. Toi nyt ei oo mun mielestä kunnollinen mittari, mutta tolla näkee asioita. Tota... Tuolla on N-johto. N me tarvitaan. Me tarvitaan N-johto. Olisiko meillä sellaista N kautta F-adapteria? Kyllä meidän pitäisi jossain olla, missäköhän olisi. Me haluttais... periaatteessa tollanenkin kävisi. Ja ei kävisi. Mistä me löydetään sen? Häh? Me tarvittais semmonen... Tähän on tulossa muuten... Tähän on tulossa uusi videoedittinurkkaus. Me voimme alkaa ihmisten nauhoja hieromaan. Sitten tuossa on puhelin. Tämä on analoginen puhelin tämmöinen. Tosi nykyaikainen. Ei oo täälläkään sellaista pilapätkää. Tai siis adapteria lähinnä tarkoitin. Siinä on N:n kulmapala sekä eteen. Silläkään me ei nyt tehdä mitään. Mut onks meillä... Tää kävis periaatteessa. Jos me löydetään tota esimerkiksi PNC kautta, tossa olisi, ellei ole suoraan, ellei ole suoraan, näitä ei voi ikinä näitä. Adaptereita tarpeeksi, valitettavasti. Ei käy tolla. Ei käy tolla. PMC. Nyt tarvitsisi PMC saada F-liittimeksi. Se pitäisi nyt saada. Hei, tossa. Mä saan tota... Mä saan tästä tehtyä tällaisen, näin. Tää pitäisi toimia tossa ja sit otetaan tosta toi. Tää on tota... Ylettyyköhän tää? Tän johon päässähän ois ollut.
mutta tuli pahan nyt etsittyä. Laitetaas tää nyt. Sitten lähdetään testaamaan. Tää ei kyllä ylety tää johto varmaankaan. Pitää varmaan tehdä kohta oma johto. Otetaan tosta varmuuden vuoksi. Ei oteta, tullaan tekemään, jos ei tää ylety siis. On vähän ahdas kolonen. Ahdas kolonen meillä. Ylettyykö tää? Mennään kattomaan. Se ylettyy, otetaan F:n jatkopala jostain. F narttu narttu jatko. Eiks nyt oikeesti? Niitä yleensä killuu täs. Se on vähän sellainen liitin toi F:n jatko jatko, että niitä on muuten autostakin löytyy hanskakotelosta ja niitä löytyy mistä sattuu. Niin kuin esimerkiksi tosta nyt löytyy heti. No niin, sit mennään vähän säätämään. Toi voisi olla hyvä mittari nimittäin. Tai siis semmonen. Missä meillä on muuten toi? Meillä on täällä muuten jossain toi. Meillä on jossain toi. Jalusta. Otetaan tuo jalusta tuohon avuksi. Mä pääsen näistä. Pääsen silleen helposti tässä laitetaan tää tähän. Taas mä painoin tän pois päältä. Ettei se mitään. Miks tää on tällainen? Noin. Nyt ruvetaan. Ihmettelee tätä hommaa. Noin, se on nyt siinä päällä. Tässä on oikeasti muuta opettelemista tässä hommassa. Otetaan tosta toi. Noin. Nyt laitetaan tänne johto kiinni. Tässä olisi toi satelliittimittaus myös. Tuleeko tänne mitään? No. Tää nyt eri liiti. Mun mielestä tää on N, mutta tää näyttää kyllä vähän. Tää kyllä näyttää erilaiselle liittimelle. Kun mä en oikein näe. Tää ei muuten. Jostain syystä tää ei. Näytä mitään.
Onkohan tää rikki, kun roskiksethan tää on kaivettu. Mitenköhän tää ihan oikeesti menee? Kyllä tää jotain täältä hakee. Analoginenhan tää on. Analoginenhan tää on, sehän on selvä, kun tää on niin vanha. Mut se, että jos tossa on toi spektri, niin sehän riittäs. Kyllä täältä muuten kuva tulee. Se vaan nyt hukku jonnekin. Mä en tiedä, onko tässä joku automaattihaku. Tässä on ilmeisesti tota... Mä en näe. Mut kyllä siihen kuva tuli nimittäin. Siinä on spektri. Mut täällä ei näy mitään. Sammu tosta. Jotain ihmeellistä tässä vehkeessä kyllä mun mielestä nyt on. Select. Kakkonen UHF. Working. Tässä lukee nimittäin tässä taulussa jotain, kun mä en meinaa nähdä. Printti. Nyt se kertoo mulle tota... Hei, nyt tätä rupes näkymään spektri. On tää varmaan ihan ehjä laite, mutta mä en vaan osaa ihmiset tätä käyttää vielä. Nyt siellä on ihan selkeästi tota spektri. Kun mä otin piuhan irti, niin... Onks tää nyt oikeesti niin tyhmä laite, että... Nyt kun se on tosta irti... Katotaan päästääks me kuinka... Mun pitäis nähdä mitä täällä näytöskin lukee. Video 150. Mä en tiedä miksi emme pääse. Restartti. Restartti. Tää on oikeesti...
tässä on spektri. Se näkyy tossa ihan selvästi. Minä sen teille yritän näyttää, kun mä saan tän jotenkin tästä irti tämän systeemin. Se on siinä. On spektri, mutta kun täällä todennäköisesti... Täällä lukee... Otetaan 3... TV-bandi. Noin. Nyt siellä on 47859. Mut nyt siellä ei sitten enää näykkää. Hei, kun näkyy, tää on ihan sika hidas. Kattokaa mitä tasoeroja täällä. Tää on hidas. Tää on ihan älyttömän hidas, mut se että... Täällä on tasoeroja ihan sikana. Mä oon nimittäin vaan silmällä huitonut noita juttuja ja näin. Tosin tossa on todennäköisesti LTE:tä. Hei, tää on ihan ehjä laite, mutta tää puuttuu taustavalo. Nouseekohan tää näyttö tästä irti? Tää on ihan ehjä vehje. Tät pitää vaan opetella käyttämään. Ei siinä muuta. Mä en kyllä ymmärrä, mikä tuolla on 90 dB mikrovolttia mukamas tuolla alhaalla. Tai ihan tuolla alhaalla. No, nää nyt on näitä. Siinä on ehjä laite. Kyllä siellä näkyy teksti, mutta valo sieltä puuttuu. Saanko tämän printattua? Eli mä voin lähteä nyt taloyhtiöihin tekemään tarkastuspöytäkirjoja ihan selkeästi, kun mä täältä saan tota... Saanko mä oikeesti mukaan tekstit täältä? Mulla on semmonen muistikuva, että yhden kaverin, yhden yhteisanteni urakoitsijan mukana mä olisin ollut joskus tekemässä keikkaa ja suuntaamassa antennia kiinni just tällaisella mittarilla. Semmonen hämärä muistikuva mulla on. Mut tää liitin, mikä tää oikeesti on? Tää on mulle nyt hämärän peitos, et onks tää muka NMI? Minusta tää näyttää vähän erikoiset liitin. Tää ei niinku mee tänne. Mikä tää muuten tää liitin on? Se ei ole tämä. Se ei oo NMI. Mä haluun nähdä, mitä tää tänne mulle piirusteli. Se ei muuten piirustanut mulle yhtään mitään. Sieltä on varmaan musteet loppu. Siinä on meidän tarkastuspöytäkirja nyt sitten. Tässä on uusinta uutta. Tässä on nyt, olkaa hyvä. Tää olisi sitten 2750 euroa ja tossa olisi teille tarkastuspöytäkirja tästä verkosta. Kiitos.